Ei tukkoa. Aota.
FC Vikingit on juuri päättyneet Bolliksella, kotijoukkueen voitto lukemin 3-0. Vierasjoukkueen Harry Kosikko, how you feel the game? Very disappointed. Yeah, we did it. We didn't expect the result like this. But we have to accept his football. Yeah.
What was the key moment of the game? What changed the direction of the game? Well, I think the second half was so crucial. Kiffin came with reinforcement, most especially on the top. The ball ran from the flank side, so it was very difficult for us. Yeah. How do you see the future for the team? What is your next game? We play against Kotsu next Saturday. Okay. And we are still hopeful. Yeah. We are training hard and we'll work to the end. Okay. Good luck for the next game. Thank you. Thank you. God bless you. Kakkosen kuuma derby. FC Kiffen vastaan FC Vikingit on päättynyt täällä Bolliksella kotijoukkueen riemukkaisiin voittoon lukemin 3-0. Kommentteja kotijoukkueen kapteeni Severi Mursa. Hei, tämä oli meiltä hyvä taistelupeli eka puoli, joka oli vähän nihkeetä 0-0. Sitten saatiin tarvittavat maalit ja hoidettiin matsi himaa. Ja tästä mennään sitten kohti sunnuntaita Tapiolaan. Onko Akatemia? Millä mielellä? Odotettavissa varmaan aika erilainen peli. Vastustaja erilainen ja Palkkala varmasti eri tavalla. Ja tekonurmi alle ja joudutaan Espooseen, joka ei ikinä kiva. Se on erilainen peli, mutta sitäkin lähdetään voittamaan. Onneksi Kiffenissä on kuitenkin muutama espoolainen taustavoima kentällä, jotka ehkä antaa rohkeutta lähteä haastamaan Honka Akatemiaa ensi sunnuntaina ja 3 pinnaa kotiin, eikö näin? Totta kai. Oikein paljon kiitoksia ja tsemppiä Pukukoppiin. Kiitos. Kaikki. Come on, yeah. Come on, Kiffen!